moro. Tänään mä oikeastaan haluaisin puhua laivoista ja lentokoneista. En siis mistään mehiläisistä ja kukkasista tai mehiläisistä, vaan laivoista ja lentokoneista ja itse asiassa hävittäjistä ja sotalaivoista. Puhutaan nyt näistä sotalaivoista. En mä nyt oikeastaan sen kummempi asiantuntija kuin muutkaan kansalaiset, mutta olen käynyt joskus merisotakoulun kadettipuolella ja jonkun aikaa palvellutkin sotilaallisessa organisaatiossa ja sitten olen lukenut merikapteeniksi, että jotain nyt tiedän, mutta mä oon kuitenkin sitä mieltä, että nyt kun merivoimat ilmoittaa, että tänne hankinnan hinnaksi katto kuulemma olisi 120 miljardia, eli 1,2 miljardia, niin se nyt on asetettu monien asiantuntijoiden taholta vähän epäilyttävään valoon. Tässä laskelmassahan on näille aluksille sinänsä laskettu 500 miljoonaa ja toinen 500 miljoonaa asejärjestelmille ja niiden integroimiselle siihen alustaan. Ja sitten pari sataa miljoonaa vähän niin kuin jätetty pelivaraa. No oli miten oli. Tämmöiset 100 metriä pitkät korvettiluokan alukset, neljähän niitä on suunniteltu tehtäväksi, niin nämähän on täysin ylimitoitettua ja suhteellisen rajoitetulle merialueelle, Itämerelle, Suomenlahdelle liian isoja ja ei enää tätä päivää. Ei nyt enää eletä tuota panssarilaivojen aikakautta. Eli voisi kuvitella, että kannattaisi nyt satsata pienempiin ohjusveneisiin, näppäriin, liikkuviin alustoihin maalla, yleensäkin tähän rannikkopuolustukseen enemmän. Sillä rahalla saisi jo vaikka mitä. Nythän meillä vaikuttaa ulkopuolta katsottuna, että rannikkopuolustusta on ajettu alas. Niin, että mä en pidä tätä järkevänä hankintana. Ja nyt jos miettii, että mikä tässä kaiken takana on, niin vaikuttaa siltä, että takanahan tässä on tiettyjen piirien halu, poliittisten piirien ja niiden höynäyttämien sotilaiden halu osallistua suurvaltojen selkkauksiin maailman merillä pienellä panoksellamme, lähettämällä sinne laivoja ja miehiä. Tämähän on aivan järjetöntä. Nämähän on valtamerikelpoisia aluksia. Että mä en ymmärrä tätä alkuunkaan. Täysin järjetön hankinta ja kallis tässä yhteiskunnallisessa ja taloudellisessa tilanteessa. Toinen asia on sitten tämä lentokonehankinta. Hornetit on korvattava ja nyt tarjouksia tutkitaan, että voidaan esittää tarkka tarjouspyyntö. Ja nyt kuitenkin on osoittautumissa, koska meillä on lämpimät suhteet ollut ainakin Yhdysvaltoihin. En tiedä nyt, miten sitten uuden presidentin Trumpin aikakaudella tulee käymään, mutta halutaan ostaa sieltä puoliväkisin Yhdysvalloista. Vedotaan hyvin kokemuksiin Hornettien kanssa ja sitä sun tätä. No, ehkä niin onkin. Mutta tämä on tullut lähes 1 000 miljardia maksamaan tämä F-35-hanke. Se on maailman kallein hävittäjä. Niitä ei montaa saada. Meillä on 7-10 miljardia varattu tähän. Ihan järkyttävän iso raha Suomen kantokyvylle. Joku kirjoittikin tuolla Helsingin Sanomien USARin keskustelupalstalla, että pitäisi siirtää 2030-luvulle tämä halkinta. Mä oon samaa mieltä. Sitten me enää lentokoneita hankittaisi ollenkaan, vaan mentäisiin tähän lennokkipuoleen ja muuhun tuota. Eli kyllä nämä lentokoneet pikkuhiljaa käy kaikille maille, jopa suurvalloille, niin kalliiksi, että niistä ollaan luopumassa. Ja Yhdysvallathan on kovaa vauhtia luopumassa miehitetystä. Ja kehitys on aivan valtava, aivan käsittämätöntä.
menkää YouTubeen ja katselkaa Yhdysvaltain armeijan ilmavoimien tekemään pitkä YouTube-filmi näiden lennokkien, eli dronen kehityksestä. Se on jotain hämmästyttävää. Kyllä tässä niin kuin Suomi lyö kätensä paskaan, ja jos niitä lähdetään hankkimaan. Ja toinen juttu on kanssa sitten se, että se on niin älyttömän kallis samanaikaisesti, kun meillä tämä fundamentalisti Sipilä hallitus niin leikkaa esimerkiksi eläkeläisten pienistä eläkkeistä tällä hetkellä. Aivan käsittämätöntä. Ei mene niin kuin mulla jakeluun ollenkaan. Mutta siis vastustan uusien hävittäjien hankintaa nyt näin kuin sitä on kaavailtu. Ja samoin pidän tätä 4 valtameriluokan 100 metriä pitkien korvettien 4 kappaleen hankkimasta täysin järjettömän. Tiedän mikä ihmeen suuruuden hulluus tässä nyt on. Koetaanko tässä nyt tämä Venäjän uhka niin kuin tekosyynä, että voidaan niin kuin laittaa koko meidän sotavoimat uuteen järjettömään asentoon? No, eipä muuta. Terve!